No niin, terve kaikille. Tänään meillä olisi jonkin tapaista videota. Mulla on nyt, niin kuin näette, niin tää PV on muuttunut. Mulla ei ole tankissakaan tarroja nyt ja mulla on kiiltävää putki ja maalit on paremmat, mutta tää on ihan kurainen tää mopo, niin niitä ei nyt huomaa kovin hyvin ja sitten muutenkin vähän parempi perusilme. Niin mähän projektoin tämä koko paska pari viikkoa sitten. Mä kuvasin siitä niin jonkin tapaista videota vaan sitten en tiedä, että editoinko mä siitä ollenkaan mitään, kun siitä ei oikeastaan tullut kovin hyvä, kun niin siinä oikeastaan unohtui kuvata tekemistä, niin aina näytti vaan pelkästään välivaiheita tapahtumasta, että mitä on tapahtunut ja mitä on tehnyt. Niin. Mutta nyt silloin, missä PV lahos siinä videossa mä puhuin sitten uudesta pytystä, niin mullahan on se nyt kiinni tässä PV:ssä. Se, mihin mä otin asteet ja kaikki silloin samalla. Niin se on kiinni, niin pitäis käydä vähän pienentää suutinta, kun meinaa vähän röpöttää ylhäältä ja sitten ajattelin, että laittaa renkaisiin vähän enemmän ilmaa, niin ei ole niin paljon kitkaa, niin voisi kulkea vähän kovempaa, mutta ei se nyt kovin paljon auta. Mutta kuin vähän se. Sitten putkesta pitäisi polttaa karstaa vähän pois, mutta en tiedä jaksaako alkaa irrottamaan ja polttamaan. Mutta pitäisi nyt, mulla on suutiisarja tässä näin, niin en muista, että mikä mulla on kiinni, niin ota irti tuolla ja kuvaa vähän ja vaihaa sen ja sitten pitäisi lähteä kuvataankin testivideon tyylistä tästä uudesta pytystä, että mitä on mieltä. Mä kävin sillä ajamassa jonkin matkaa ja niin. Ihan hyvä se oli. Veti paljon paremmin mitä se väliapaskapytty, mikä mulla oli ennenkin tässä. Mä voin pistää tuohon kirjoittaa lukemaan, että mitä speksejä siihen mä viilasin siihen pyttyyn. Että jotka ymmärtää näistä asioista, niin sitten tietää enemmän, kun ei kaikki ymmärrä näistä asteista ja tämmöisistä mitään. Niin. En mä nyt tiedä mitään muuta mä tässä sönkötä, mutta pitää nyt alkaa vähän irrotteleen tosta kylkiposkia irrottaa ja sitten ilmanputsaria ja sitten ottaa kaasaria. Voisi melkein puhistaa se samalla, vaikka ei siellä pitäisi olla mitään paskaa, mutta ihan nyt varmuuden vuoksi voisi ottaa ja puhistaa. Mutta sanokaa kanssa, että mitä olette mieltä, kun tässä ei nyt ollenkaan tankintarroja, että pitäisikö muu hommata semmoset kromimustat tarrat, että no varmaan on hommaamassa samanlaiset, mitkä tässä oli ennenkin, vai sitten jonkun muunlaiset tarrat. Tai sitten, että ei ollenkaan tarroja. Kun mun mielestä tää on vähän kaljun näköinen ilman tarroja, niin sitten sanokaa, jos haluatte sanoa niin, että minkälaiset tarrat hommata. Joo, nyt mä tulin tosiaan, jos kuuluu kameraan, niin tänne ison tien varten, niin mä vois näyttää miten tää lähtee, kun väjähtää. Tää PV tällä pytyllä.
Tää näköjään pystyy rykäisemään päälle 80 vauhdista keulaa ilmaan. Tähän Sigma. Tää ei kovin paljon huijaa tää Sigma. Ehkä kilsan 2. Mutta 81 näytti, kun rykäis vielä keulaa ilmaan. En tiedä kyllä auttoiko tuo suuttimen vaihto mitään, kun tää ei tää nytkään kierrä enempää. Voisi olla melkein parempi sillä isommalla suuttimella. Ei tää varmaan tälläkin Anelilla enempää kierräkään. Tuo verran. No, ryytyn pistää päälle. Lapit piti. Mikään rikkaava. Mutta ei. Jos ei juoppaa. No voi vittu. Semmo. Vähän veikkaa, että lähti tuo magneetto irti.